Jumalan armo ja rauhaa sinulle, rakas ystävä, ja shalom. Tällä videolla tuon Jumalan armosta 10 käskyä. Herra minua siinä auttakoon. Ja aloitetaan Jumalan pyhän sanan lukemisella evankeliumin Matteuksen mukaan 22. luku, jakeet 36-40, ja sanat kuuluvat Jeesuksen nimeen. Opettaja, mikä on suurin käsky laissa? Niin Jeesus sanoi hänelle, rakasta Herraa sinun Jumalaasi kaikesta sydämestäsi ja kaikesta sielustasi ja kaikesta mielestäsi. Tämä on suurin ja ensimmäinen käsky. Toinen tämän vertainen on, rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Näissä kahdessa käskyssä riippuu kaikki laki ja profeetat. Aamen. Ja miten me sitten rakastetaan Jumalaa, miten me rakastetaan lähimmäistämme, miten me rakastetaan itseämme, niin se löytyy Exodus 2. Mooseksen kirja, 20. luku, ensimmäiset 17 jaetta, ja sanat kuuluvat Jeesuksen nimeen. Ja Jumala puhui kaikki nämä sanat sanoen, minä olen Herra sinun Jumalas, joka sinun Egyptin maalta orjuuden huoneesta ulos vienyt olen. Ei sinun pidä muita jumalia pitämään minun edessäni. Ei sinun pidä tekemään sinulle kuvaa, eikä jonkun muotoa, niiden, jotka ylhäällä taivaassa ovat, eli niiden, jotka alhaalla ovat maan päällä, eikä niiden, jotka vesissä maan alla ovat. Ei sinun pidä kumartamaan niitä, eikä myös palvelemaan niitä. Sillä minä, Herra sinun Jumalas, olen kiivas Jumala, joka etsiskelen isäin paatteot lasten päälle, 3. ja 4. polveen, jotka minua vihaavat, ja teen laupiiden monelle tuhannelle, jotka minua rakastavat ja pitävät minun käskyni. Ei sinun pidä turhaa lausuman sinun Herras Jumalas nimeä, sillä ei Herra pidä sitä rankaisemata, joka hänen nimensä turhaa lausuu. Muista sabbatin päivää, että sen pyhittäisit. 6 päivää pitää sinun työtä tekemään ja kaikki askareis toimittaman. Mutta 7. päivänä on Herran, sinun Jumalas sabbati. Silloin ei sinun pidä yhtään työtä tekemään, eikä sinun poikas, eikä sinun tyttäres, eikä sinun palvelijas, eikä sinun piikas, eikä sinun juhtas, eikä sinun muukalaises, joka sinun portissas on. Sillä 6. päivänä on Herra taivaan ja maan ja meren tehnyt, ja kaikki mitä niissä ovat, ja lepäsi 7. päivänä. Sen tähden siunasi Herra sabbatin päivä ja pyhitti sen. Sinun pitää kunnioittamaan isäsi ja äitiäsi, että kauan eläisit maan päällä, jonka Herra sinun Jumalas antaa sinulle. Ei sinun pidä tappamaan, ei sinun pidä huorin tekemään, ei sinun pidä varastamaan, ei sinun pidä väärää todistusta sanomaan sinun lähimmäistäsi vastaan. Ei sinun pidä pyytämään sinun lähimmäises huonetta, ei sinun pidä himoitsemaan sinun lähimmäises emäntää, eikä hänen palvelijansa, eikä piikaansa, eikä hänen härkäänsä, eikä hänen aasiansa, eikä mitään, mikä sinun lähimmäises on. Aamen. Ja kirjoitin tähän lyhennettynä 10 käskyä. Ja luen tässä 4 ensimmäistä käskyä, ja nämä kertovat, miten meidän tulee rakastaa Jumalaa. Ensimmäinen käsky, älä pidä muita jumalia. Toinen käsky, älä tee itsellesi Jumalan kuvaa, äläkä palvo sitä. 3. käsky, älä turhaan lausu Herran sinun Jumalasi nimeä. 4. käsky, muista pyhittää sabatin päivä. Ja seuraavat 6 käskyä kertoo siitä, miten meidän tulee rakastaa lähimmäistämme niin kuin itseämme. 5. käsky, kunnioita isäsi ja äitiäsi. 6. käsky, älä murhaa. 7. käsky, älä tee huorin. 8. käsky, älä varasta. 9. käsky, älä sano väärää todistusta lähimmäisestäsi. 10. käsky, älä himoitse mitään, mikä on lähimmäisesi omaa. Ja 10 käskyä koskee kaikkia ihmisiä kaikkina aikoina. Kiitos Jumalalle. Ja laki on pyhä ja laki on hyvä. Ja sinä ihminen, joka ajattelet, että olen noudattanut koko elämäni joka hetki näitä 10 käskyä, niin tutki sydäntäsi ja Jeesus auttaa siinä sinua. Evankeliumin Matteuksen mukaan 5. luku jae 28 ja sanat kuuluvat Jeesuksen nimeen.
Mutta minä sanon teille, jokainen, joka katsoo naista himoiten häntä, on jo sydämessään tehnyt huorin hänen kanssansa. Aamen. Meistä on jokainen rikkonut 10 käskyä. Tai olet joskus ottanut kynän jostakin kysymättä lupaa, niin olet varastanut sen ja rikkonut. Lista on loputon. Ja Jumala näki sen, kun syntiin lankemuksen seurauksena tuli synti ja kuolema, että me ihmiset ollaan syntisiä ja kukaan ei pystytä itseämme teoilla eikä millään pelastamaan. Ja tämän takia Jumala lähetti ainokaisen poikansa, Jeesuksen Kristuksen, meidän syntiemme sovitukseksi. Kiitos Jumalalle. Ja Kristus, Jeesus, Kolkatan keskimmäisellä ristillä vuodatti pyhän verensä meidän syntien ja saastan takia. Kuolemalla kuoleman voitti ja ylösnouse ja tulee pian takaisin. Ja vielä on armo taloutta jäljellä. Sinä ystävä, joka et Jeesusta tunne, niin tänään on pelastuksen päivä. Tee tänään parannus. Pyydä kaikki sinun syntisi anteeksi. Väärät ajatukset, väärät teot, väärät sanat. Ja pyydä Kristus sydämeesi. Ja jos todella rukoilet kaikesta sydämestäsi tämän, niin saan Jumalan palvelijana julistaa. Kaikki sinun syntisi on anteeksi annetut. Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä ja verenvoimassa. Rauhaan, iloon ja vapauteen saakka. Jeesuksen nimessä ja veressä ja verenvoimassa. Aamen. Ja aloita Jumalan pyhän sanan lukeminen joka päivä. Mene kastele ja liity seurakuntaan. Ja Herra antaa sinulle pyhän hengen. Halleluja. Ja nimesi tulee olemaan elämän kirjassa. Halleluja. Ja kaikki me, ketkä ollaan Kristuksessa, niin me olemme vanhurskaita. Ja me ollaan Jumalan silmissä silloin syyttömiä. Kiitos Jumalalle. Ja vanhurskaudesta seuraa aina hurskaus, ja jolloin hurskas ihminen, uskova ihminen haluaa tehdä Jumalan tahtoa, joka löytyy Jumalan sanasta. Ja Jumalan sanasta me löydetään kaikki, mitä me tarvitaan elämiseen, olemiseen ja jumalisuuteen. Kiitos Jumalalle. Ja me kaikki tehdään syntiä ja langetaan välillä, niin välittömästi silloin todella, että kiitos Jeesus, saan kaikki minun syntini anteeksi. Haluan todella tehdä välittömän parannuksen ja yljätä tuon synnin Jeesuksen nimessä ja veressä ja verenvoimassa. Kilvotellaan ja valvotaan ja Jeesus tulee pian. Ja kaikki on Jumalan armoa, yksin uskosta, yksin armosta, yksin Kristuksen tähden. Jeesus rakastaa sinua. Olkaa väkevästi siunatut Jeesuksen nimessä ja veressä.